syttyvät. Ja nämä lähtevät liikkeelle. Locatelli ottaa hyvän startin, mutta niin lähtee myöskin Takahashi ja Lorenzo. Takahashi ottaa ykköspaikan tässä kiihdytyksessä. Ja sieltä tulee Locatelli Takahashi immussa. Tällä hetkellä vielä kakkosena. Mutta tuleeko Lorenzo sitten jarrussa hyvin? Kyllä Jorge Lorenzo ottaa kakkospaikan jarrutuksessa. Takahashi, Lorenzo, Locatelli, Dovizioso ja Ketto ja siellä sitten kaatuvat. KTM-kuljettaja Aoyama. Ja sitten onko ilmeisesti Alex Baldo